Tervetuloa myytinkertojiin. Loppuvuodesta 2017 Kufun pyramidi Gisassa oli parras valoissa, kun sitä tutkinut Scan Pyramids-projekti julkaisi tuloksensa, kertoen uudesta löydöstä itse pyramidin sisuksissa. Tutkimusryhmä käytti pyramidin kuvantamiseen kosmisen säteilyn sivutuotteita, muon hiukkasia, jotka osittain läpäisevät kiveä, mahdollistaen pyramidin sisustan hahmottamisen. Tutkimuksissa löydettiin Grand Galleryn yläpuolelta suurehko kammiota muistuttava tila, joka saikin median huomion suurena löytönä. Kammion pituus arvioitiin karkeasti noin 30 metriseksi ja suurin piirtein Grand Galleryn levyiseksi sen sijaitessa suoraan gallerin yläpuolella. Kammion tarkoituksesta nousikin vilkas keskustelu ja paljon toisista poikkeavia näkemyksiä esitettiin. Osa piti kammiota kulkuväylänä suurille lohkareille itse rakennusvaiheessa, toiset pitivät sitä Kufun salaisena hautana ja osalle se oli kätköpaikka mysteeriselle meteoriitista tehdylle muinaiselle valtaistuimelle. Jatkotutkimuksia suunniteltiin heti seuraavien viikkojen aikana ja jopa kuvia suunnitellusta lentävästä robotista julkaistiin. Tämän jälkeen projekti kuitenkin hiljeni ja mitään lausuntoja suunnitelmista tai etenemisestä ei ole mediassa näkynyt. Näin ollen emme tiedä, aiotaanko kammiota tutkia. Mikäli suuren kammion jatkotutkimukset ovat jostain syystä kariutuneet, olisikin mielenkiintoista suunnata energiat heidän aikaisempaan, vuonna 2016 tehtyyn löytöön, jonka merkitys egyptologiassa saattaa olla oletettua suurempi. Vuonna 2016 tehty löytö on vuoden 2017 kammiota huomattavasti pienempi, pyramidin pohjoispuolella sijaitsevan sisäänkäynnin takana oleva tila. Tämä löytö on lähes kokonaan unohdettu, ehkä sen sijainnin tai mahdollisesti myös sen pienen koon takia. Vähäpätöinen se ei kuitenkaan ole, minkä tulette videon edetessä huomaamaan, ja verrattuna suureen kammioon sen tutkiminen olisi huomattavasti helpompaa sen sijaitessa vain kahden lohkareen takana. Nämä kyseiset lohkaret muodostavat Kufun pyramidin oletetun pääsisäänkäynnin yläpuolella sijaitsevan kulmikkaan katteen. Kyseistä sisäänkäyntiä ei kuitenkaan virallisesti käytetä sen ollessa suljettu ja lukittu, vaan pyramidin kuljetaan noin 1200 vuotta sitten Abdullah al-Mamunin hakkaamaa käytävää pitkin. Ei luulisi, että Scan Pyramids-projektin muon kuvantamisten tarkasti osoittama tila tulisi yllätyksenä, sillä se sijaitsee sisäänkäynnin yhteydessä. Sen lisäksi tästä sisäänkäynnistä on jo kirjoitettu noin 2000 vuotta sitten kreikkalaisen Strabon toimesta. Palaan tähän hetken kuluttua. Harva tietää, että tällä hetkellä jäljellä olevat katelohkareet eivät alun perin ole olleet uloimmat, vaan sisimmät. Itse kate on muinoin yltänyt huomattavasti pidemmälle, tai ehkä paremmin sanottuna ulommas, sen muodostuen useista riveistä tai kerroksista. Tämän huomaa helposti katsomalla lohkareita itse katteen sivuilla. Sisäänkäynti on ollut huomattavasti nykyistä massiivisempi, jonka ominaisuudet erottuvat tästä kuvasta. Uloimmat katelohkareet ovat olleet matalampia seinämän rakenteen mukaan, koostuen kokonaisuudessaan kolmesta rivistä korkeampia ja kuudesta matalampia. Tämä kate on alun perin peittänyt sisäänkäynnin pyramidin laskevaan käytävään muodostaen eräänlaisen eteiskammion. Arkkitehti Jean-Pierre Houdinin mukaan sisäänkäyntejä oli alun perin kaksi, joista alempi johti suoraan pyramidin laskevaan käytävään ja ylempi erilliseen pienen kammioon. Tämä pieni kammio jatkui nousevalla käytävällä pyramidin sisuksiin, joka mahdollisesti johti löydettyyn suureen kammioon Grand Galleryn yläpuolella. Tänään suurten katelohkareiden alla itse ylemmän sisäänkäynnin edessä sijaitsee Strabon kiveksi kutsuttu lohkare, joka tukkii pääsyn oletettuun tutkimattomaan tilaan. Kiven nimi periytyy kreikkalaiselta historioitsijalta, maantieteilijältä ja filosofilta Strabonilta, joka teoksessaan Geografia kirjoitti kuvauksen Egyptin suuresta pyramidista, jota ei vielä tähän päivään mennessä ole tunnustettu faktaksi. Kuvauksessa hän kertoo, kuinka pyramidin yhdellä sivulla sijaitsee kivi, jota siirtämällä näkee sisällä olevaan kammioon, mistä alkaa kalteva käytävä johtain hautaan. Nyt 2000 vuotta myöhemmin Strabon kirjoitukset ja Jean-Pierre Houdinin hypoteesi on lähellä todeksi todistamista Scan Pyramids-projektin tutkimustulosten avulla. Tämän vielä tutkimattoman tilan vahvistaminen olisi yksinkertaista, poraamalla esimerkiksi pieni reikä katelohkareiden alle
optiikkaa varten. Reijän poraamisella tehty vahinko olisi rakenteen kannalta minimaalinen ja mahdollisten löytöjen seuraukset suuria. Jean-Pierre Houdinin hypoteesin mukaan molemmat käytävät johtavat nykyisin kuninkaan kammiona tunnettuun tilaan, ja tämä onkin hyvin todennäköistä. Kammiossa sijaitseva oletettu sarkofagi ei ole mahtunut tunnetusta sisäänkäynnistä, joten sen kuljettamiselle on saattanut olla toinen käytävä. Kuninkaan kammiossa onkin yksi mielenkiintoinen lattian tasossa sijaitseva lohkare, joka poikkeavasti muista on täysin irrallinen muusta seinärakenteesta. Sen päällä olevan lohkareen paino ei nojaa alla olevaan, sillä se on asetettu alemman molemmin puolin sijaitseville lohkareille. Tämä kyseinen kivi sattuu olemaan hyvin samankokoinen kuin sarkofagi, ja myös sen sijainti on lähes linjassa sarkofagin kanssa. Suurta pyramidia tutkineita on pitkään ihmetyttänyt sen sisäinen puhtaus, mitä tulee kaiverruksiin ja merkintöihin. Tämä on johtanut keskusteluun sekä itse pyramidin rakennusajankohdasta ja rakennuttajasta sekä sen tarkoitusperästä. Täysin koristelemattomana se muistuttaa enemmän teollisessa käytössä ollutta tilaa kuin kuninkaan hautaa. Olen lähestulkoon varma, että tämän kanavan seuraajista hyvin harva viihdyttää itseään ajatuksella pyramidien hautatarkoituksesta. Olisiko sitten mahdollista, mikä ikinä kyseisen rakennuksen käyttötarkoitus onkaan ollut, että vielä löytämättömissä ja tutkimattomissa käytävissä ja tiloissa sijaitsee ne merkinnät, jotka paljastavat tämän ihmeellisen monumentin salaisuudet? Onko tämä myös syy, miksi jälleen kerran suuret löydöt ovat jäämässä tutkimatta, vaikka useat tutkimukset ovat osoittaneet niiden olevan olemassa? Toivottavasti tulemme tällä kertaa yllättymään positiivisesti ja saamme vahvistukset sekä vastaukset useille ilmassa leijuville kysymyksille. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.